사사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään täällä on kanssani Soikku Sonja. Moi kaikki! Siis tää on tullut semmonen nimi, mitä mä oon jo käyttää silleen vähän. Tai silleen tietysti kun puhun Valtrika, mä oon semmonen Soikku Sonja. Mä niin niinku, kun mulla on tuttu, että nimi on Sonja, niin sit sain silleen niinku Soikku Sonja. Niin et sun on pakko sanoa ne molemmat. Joo, niin sit sitä on tullut, niinku, että se olisi niinku sukunimessä Sonja ja tietenkin myös Soikku. Eikö sun täytyis yrittää vaihtaa? Kyllä joo, mä oon miettinyt sitä ihan vaan sun takia. Ihanaa, kiitos, mä tiedän, että mä oon sulle niin tärkeä. No ei vaan, mä ihmettelen, mitä sä oot taas suostunut mun kanssa tänne niinku tekemään tätä haastetta. Niinku mä aina luulen, että niinku, et, ei, että tää oli varmaan viimeinen kerta, kun tehdään yhteisvideo. Siis mä oon miettinyt ihan samaa, että miten mä aina tulen silti tekemään sun kanssa niin. Video. Ehkä meillä on semmoinen sopiva väli tässä aina, että se kerkeet vähän niinku unohtaa. Sit sä vaan muistat ne hyvät asiat, jotka niitä pahoja juttuja. Mitä sä nyt oot keksinyt? Meillä on siis Whisper Challenge ja 7 Second Challengeista tällainen niin kuin risteytys. Siis joku teistä oli toivonut tätä, joten mä ajattelin toteuttaa tän sen vuoksi. Ja meillä on siis vuorotellen, toisella on luurit, vaikka mulla ensin luurit ja sit sä annat mulle jonkun tehtävän. Ja sit mun pitää niin kuin, tai tehdä se haaste, mitä mä niin kuin kuulen, mitä sä sanot 7 sekunnissa. Mä aion niin voittaa sut tässä. Siis tästä tulee ihan hirveä, mä pelottaa, mitä mä kuulen. Niin muakin pelottaa. Mä yritän kuulla jotain niin kuin normaaleja ja helppoa. Mutta eikö aloiteta? Joo, aloitetaan. Pistät niin lujalle, että et kuule. Sit mä oon kuuro tän videon jälkeen. Mä varmaan huudan. Okei, aloitetaan. Okei. Ensimmäisenä. Leiki koiran pentua. Et oikeesti halua. Okei. Haluatko sä oikeesti, että mä teen tän? Tee se, tee se. Okei, mä teen sen. Tee se. Okei. Anteeks, okei. Mitä? Kuulit sä, että leuvaa turpaa? Sä sanoit, että leipä sen mua turpaa. Oikeesti en. Sanoin leikin koiran pentua. Mut ei toi niinku leipäse ja leikin, niin aika silleen... Siis mikä on leipäse? Onks se sana? On. Onks tää joku mun muodossa? Kelloks sä oisit oikeesti vetänyt mua turpaa? Tää on vähän niinku silleen, et... Silleen tietysti teepä tosta silleen. Leipäse. Joo. Mä en oo kuullu koskaan. Että, no siis silleen, sitä käytetään vähän niinku leipäsimä tossa pullaa. No joo. Silleen vähän niinku sanotaan. Silleen se on helppoa silleen niin niinku. Mut se oli väärin, valitettavasti. Soita pilapuhelu sun parhaalle kaverille. Mitä? Sano vielä uudestaan. Soita pilapuhelu sun parhaalle kaverille. Okei, otanko mä nää pois? Joo, ota vaan sä huuda. Siis mä en kuule mitään, mä Soulja Boyta. Halusit siis tanssia Gangnam Styleen? Oi sanoit tolle. Siis sä kuulit? Ei! Mä soitan rumpuja! Jos soitan rumpusoolon, mä kuulin. Oikeesti? Joo. Okei, okay, no siis... Näyttääks tää, että mä tanssin? Sä oot varmaan... Siis näyttää, se näyttää siinä niinku sit tanssin. Mut siis... Valitettavasti harmi, että sä et kuullut tätä, koska tois ollu oikeesti paha. Soita pilapuhelu sun parhaalle kaverille. Kauheeta. Mut eikö se aika lähellä niinku rumpusooloa? Niet. Luettele kaikki aakkoset. Haluatko uudestaan? Haluatko vielä toistaa? Luettele kaikki aakkoset. Siis mä en tiedä niinku... Et miten mä tän toteutan? Koska mä kuulin niinku kaksi perästä joo, mutta ehkä mä toteutan tän toisen, mikä on niinku mahdollista. Joo. Okei, okay. Tai ei tää kyllä ole mahdollista. Tee se silti. Okei. Okay. Tää on nimittäin tosi vaikea, mitä mä äsken okay. Sulle tässä... Apila, auringon kukka... ruusu... pihlaja... mä oon varmaan tässä vielä niinku vuoden päästä, mun piti luetella kaikki kasvit. Tai kaikki kaasat, oli toinen versio, kun mä kuulin, mutta mä en tiedä. Kaikki kasvit. Joo. Mä sanoin, että luettele kaikki aakkoset. Se oli oikeesti aika lähellä. Aika lähellä meni, mutta ei. Hei, mut ei kuitenkaan niinku tosi kaukana, mutta... Niin. Aika hyvä. Aika hyvä. Koko ajan niinku parempaan päin. Mut niinku aika huono silti. No niin. Laita jalka niskantaa. Mä niinku katon heti tossa alussa. No niin, uudestaan.
Laita jalka niskantaa. Siis miten mä voin miten mä voin niinku tehdä tän? Koska tää mitä mä kuulin, niin on jotain niinku täysin utopista. Kuulitkohan sä oikein? En mä okay. Voi, koska ei tässä mitään järkeä. Okay. Onks se joku ihan hirveä? Ei. Okei, okay, mitään. Mä en kyllä tiedä, mitä mä teen tän. No niin, täältä tulee lettuja. Lettuja ja siitä voit ottaa. Oh, kiitos, ja kiitos, letusta. Kerma. No, hyvä on, mutta niinku että, mitä? Että mun piti leikkiä kokkia, joka tekee lettuja. Se oikeesti näytti ihan, kun sä teit jotain tällaista niin se oli ihan varmasti niinku lettuja ainakin. Okei, sä voit kyllä tehdä niitä, jos sä haluu. Niin kuin meillä on ehkä tarvikkeet on jakaapissa, että jos sä haluu niin järjettää ne, sä voit tehdä mun lettuja, mutta sun piti laittaa jalka niskantaa. Miten jalka niskantaa? Mä en näin ihan, että sä sanoit jotain älä juttuja. Laita jalka niskantaa. Niin, no totta. Kerro sun lempileffan juoni. Toista vielä kerran. Ei se saa mitään tolkkua tähän. Kerro sun lempileffan juoni. Mä kuulen koko ajan jotain ihan eriä. Mistä sä tiedät? Ensin mä kuulin jotain, joka ei ollut niinku millään tavalla mikään tehtävä, vaan se oli enemmänkin niinku kysymys. Mene sillä sun... Intiimi aihe... Intiimi jutuista. Kerro! Sä kysyit multa, että onko mulla läpinäkyvä kulli, mutta mä veikkaan, että sä et niinku tarkoittanut tota niinku toivottavasti, koska mä en niinku tiedä, niinku, mikä sun mielikuvitus niinku on. Mikä sun on? Mutta siis mä kuulin jotain, että herätä sun pyllyä. Ja sit niinku viimeisenä mun piti tehdä tää. Mä en niinku tiedä, miksi sä haluat, mä teen tää, mutta... Eli heiluta tuolia. Kyllä. Minä sanoin, että kerro sun lempileffan juoni. Mut mun mielestä toi läpinäkyvä kulli oli aika lähellä. Niin onkin. Mutta on myös heiluta sun tuolia. Niin, kerro sun lempileffan juoni. Sä on juoni, sama asia. Juoni, tuoli. Kulli, juoni. Kulli, juoni, tuoli. Kaikki liittyy samaan asiaan. Mikäs siinä? Hae jääkaapista tomaatti. Sano vielä yhden kerran, nyt mä keskin. Hae jääkaapista tomaatti. Siis mä kuulin kans kaikki eri tavalla tietenkin. Mut sä voisit tää viimeisen sit toteuttaa. Joo. No mut mä toteutan sen nyt, joten sun pitää odottaa pieni hetki. Okei. Okay. Se taisi kuulla, mä veikkaan. Niinku oikeesti. Siis melkein. Oikeesti! Mä kuulin, että tuo on mun vessapaperulla. Siis sun piti hakea... jääkaapista tomaatti. Oikeesti! Tää on niinku aika lähellä, tää on niinku koska... tosi lähellä. Se vaan niinku... Tomaatti ja vessapaperulla ei mitään eroa. Ei, ihan sama asia. Ole hyvä, voit syödä sen. Ihanaa. Paitsi mä allerginen tomaateillekin, niin ehkä mä oon vessapaperullillekin allerginen. Okei, mä en halua sitten kysyä tästä jatkokysymystä tähän vessapaperiin liittyen, että mitä sä sitten käytät sen tilalta puun kaarnaa. Sen takia sä spottia käytät siellä metsässä aina lenkillä, että sä vähän puun kaarnaa sieltä keräilet. Ja... Joo, okei, okay, no niin, mistä tää oikeesti? Nyt mä lopetan niinku tän. Ota meistä yhteyskuva snappiin. Okei, okay. Okei, okay, mä teen sen. Okei. Okay. Yrität sä niinku tehdä jotain itsellesi? Mitä? Yritätkö tehdä jotain haitallista itsellesi? Siis en yrittänyt tehdä mitään haitallista, mutta minun piti... Tai no, kyllä se on... Niin mitä sä kuulit? Siis kuulin, pidetä happea, pidetä hengitystä. Niin, ei, se oli... Ota meistä yhteiskuva snappiin. Okei, okay, no... Mutta eikö se aika sama happea snappiin? Happea snappiin. Ja niinku ota. Ei kun, en mä kyllä ota happea, ei muuta ottaa vaan pitää. Okei, okay, tää nyt ei nyt ihan... Okei, joo, en osannut. Okei, okay, mutta mä voin kyllä ottaa sen kuvan snappiin, kyllä... Onnistuit tehtävässä. Kyllä, mä onnistuin tehtävässä. Elikkä yksi piste tuli mulle. Joo. Imitoi Janne Naakkaa. Mä oon ihan varma, että sä oot sanonut tälleen, mutta... niin mä kuulin. Mutta mä en kyllä tiedä, että mitä mä teen tän. Mikä tää tukka juttu oli? No, kun tää liittyy. Mä en saa mitään hajua. Okei, nyt. Mä en muista nyt mitään tällaista, niin mä keksin päästäni. Akrabadabra!
Okei. Okay. Siis imitoin kalkkarosta. Eikö se ollut joku imitoiminen? Joo. Oliko? Meissä on hyvin paljon samaa näköä. Ja niinku siis sun imitoida mua. Janna Naakkaa. Mut siis kalkkaros, kato, eikö sillä ole hiukset tälleen? Me ei saatu yhtään oikein. Ei niin. Me ollaan niinku surkeita. Onneksi me kuullaan, mitä niinku muut puhuu. Niin. Koska muuten me tehtäis muuten kaikkea tosi tyhmää. Mä tein kyllä muutenkin. Niin, no se on kyllä totta, että sille ei niinku oikeastaan vaikuta tähän asiaan. Mm. Että se tekisi meistä jotenkin niinku fiksumpia tää kuulla. Mm. Mut voitte tonne alle kertoa silleen, että kumpi niinku jotenkin... Mm. Kumpi oli niinku parempi tällaisessa niin, niinku ymmärtämisessä. Niinku, kyllä silleen niinku lähempänä ehkä oikeaa. Äänestäkää mua. Vote for me. No en mä tiedä, ei kannata käy äänestää saa, mut käy kattoo video. Koska luvassa on nöyryytystä. Kyllä. Toisin. Siellä, tällä kertaa se nöyryyttävä video tulee sun kanavalle eikä mun kanavalle. Voi ei, mua vähän pelottaa ja jännittää, mut menkää tsekkaan se, linkki on tuossa alla. Ja muistat tilata mun kanava, muistat tilata Sanin kanava ja nähdään taas! Nähdään ensi videossa, moi moi! Moi, pikkuset, oi, jokin sulas ja voi.